No se ei ole tietenkään hirveän yksinkertainen kysymys, mutta no varmaan siis ensimmäinen asia on se, että mä muistan aikoinaan, mä olin tuolla Lontoossa käymässä ja puhuttiin maahanmuuttajien kotouttamisesta ja muistan, kun mä kerroin, että miten me aletaan mitata vaikuttavuutta sopimuskaudella ja sitten mä muistan yleisöstä nousi käsi ja kysymys esitettiin, että miten voit mitata maahanmuuttajien hyvinvointia, kun siihen liittyy vähintään 50 eri näkökulmaa. Ja mä vastasin sitten, että totta, että näin varmasti on, että kyse on niin kuin todella monesta erilaisesta asiasta, että puhutaan niin kuin terveydestä ja henkisestä hyvinvoinnista ja aineellisesta hyvinvoinnista ja ties mistä. Mutta että vaihtoehtohan ei voi olla se, että jos me ei haluta mitata kaikkia 50 eri näkökulmaa, niin ei sit mitata mitään. Et sen takia musta niinku nuorten hyvinvointia ja siihen liittyvien palvelujen vaikuttavuutta pitäisi pystyä mittaamaan edes niiltä osin, kun se on mahdollista. Eli kannattaisi panostaa mittaamaan niitä asioita, joita voidaan mitata. Mutta sitten siinä täytyy ottaa huomioon se, että se mittaustulos ei sitten välttämättä ole se ihan koko totuus, mutta se osatotuuskin on parempi kuin se, että meillä on pelkkä arvaus. Miten sitä vaikuttavuutta sitten yleisesti voidaan mitata? No, tyypillisesti vaikuttavuutta mitataan niin, että meillä on joku tietty palvelu, ja mä puhun ennen kaikkea nyt palveluiden vaikuttavuuden mittaamisesta. Meillä on joku tietty palvelu, ja me määritetään se tarve, mikä sille palvelulle on olemassa, että miksi sitä palvelua ylipäätään tehdään. Ja sitten siitä muodostetaan se vaikuttavuusmittari. Eli katsotaan nyt sitten, että mikä voisi olla semmoinen asia, mitä on mahdollista mitata. No tämän jälkeen, jos me ajatellaan, että se on vaikka uusi palvelu, niin me otetaan sitten tämmöinen verrokkiryhmä, eli me seurataan vaikka niitä nuoria, jotka on vanhojen palvelujen piirissä ja niitä nuoria, jotka on uusien palvelujen piirissä. Ja sitten sen jälkeen, esimerkiksi vuoden palvelujakson jälkeen, niin katsotaan sitten, että minkä tyyppisiä muutoksia niiden nuorten elämässä tässä uudessa palvelussa tapahtui versus siihen vanhaan palveluun. Ja näin me nähdään sitten se, että miten se on vaikuttanut sen nuoren elämään. Et vaikuttavuushan on mun näkökulmasta 4 sanaa, eli muutos ajassa suhteessa johonkin. Ja välillä tämä unohtuu, koska vaikuttavuus on vähän semmoinen muotitermi, eli se on vähän niin kuin jokaisen yrityksen ja järjestön ja kunnan ja valtion strategiassa, mutta se mitä se aidosti tarkoittaa, niin se tarkoittaa, että on joku muutos, ja se muutos on suhteessa johonkin aiempaan ajalliseen kontekstiin ja johonkin vaihtoehtoiseen kehityskulkuun. Eli silloin tyypillisesti täytyisi olla sitten joku verrokkiryhmä. Eli puhtaimmillaan me tarvitaan sekä historiatietoa, että sitten joku verrokkiryhmä, mihin me verrataan sitä palvelujen vaikuttavuutta. No, jos me mietitään vaikka syrjäytymistä, niin siinähän niin kuin yksi keskeinen aspekti on ensinnäkin määrittää se, että mikä se tarve on. Ja se tarve niin kuin jakautuu näinkin kompleksisessa asiassa kuin syrjäytyminen tosi moneen eri osa-alueeseen. Ja yksi voi olla se, että on syrjässä esimerkiksi koulutuksesta. Ja me tiedetään, että ne nuoret, joilla ei ole perusasteen jälkeistä tutkintoa, niin heidän työllistymistodennäköisyys tulevaisuudessa tulee olemaan 10-20% luokkaa. Eli me ihan ensimmäiseksi kartoitettiin sitä, että minkä tyyppisestä tekijöistä se syrjäytyminen syntyy ja mitä osatekijöitä siellä siis loppujen lopuksi on, joiden osalta voisi jotain interventioita tehdä. Ja siinä sitten esimerkiksi tämä Noodi-sovellus, mitä rakennettiin, niin siinä oli se ajatus, että me pystyttäisiin tarjoamaan nuorille paremmat edellytykset tehdä fiksuja valintoja oman uransa suhteen. Ja se vaikuttavuus, mikä sillä potentiaalisesti voisi olla, on tietenkin se, että kun me tiedetään, että jokaisesta keskeyttäneestä, niin puolet keskeyttää siksi, että ne on valinnut väärän alan. Ja jos me saataisiin sitten nuorille parempia edellytyksiä siihen, että ne pystyisi valitsemaan semmoisen alan, joka,
joka on aidosti heitä kiinnostava, niin se keskeyttäminen sitten vähenisi. Ja tässä niin sit se vaikuttavuuden mittaaminen, niin tämän tyyppisissä keississä, missä meillä on vaikka joku digitaalinen sovellus, joka meillä on täällä puhelimessa, tai meillä on joku muu suhteellisen selkeärajainen palvelu, niin silloin se vaikuttavuuden mittaaminen on juuri sitä, että osa nuorista käyttää sitä digitaalista palvelua ja osa ei. Ja sitten sen jälkeen me katsotaan, että mitä näissä kahdessa eri ryhmässä on tapahtunut, että onko tapahtunut muutosta suhteessa siihen verrokkiryhmään ja sitä aikaisempaan historiaan. No, siinä on varmasti se, että tosiaan niin kun me mitataan hyvinvointiin liittyviä kysymyksiä, niin ne on merkittävästi kompleksisempia kuin vaikka se, että me mitataan jonkun lääkkeen vaikuttavuutta tai jonkun yksittäisen tuotteen vaikuttavuutta. Tämä vaikuttavuuden mittaaminen itse asiassa lähtee lääketieteestä, eli me tiedetään siitä, että miten Louis Pasteur aikoinaan kehitti erilaisia asioita, minkä tyyppisten verrokkiasetelmien kautta se tieto syntyi. Mutta silloinkin loppujen lopuksi oli kysymys niin kuin hyvinkin niin kuin, ikään kuin selkeiden niin kuin kausaaliprosessien vaikuttavuuden mittaamisesta, hyvinkin selkeärajaisista kokonaisuuksista. Toki lääketieteessäkin kyse on hyvinvoinnista usein, mutta saatetaan hakea ratkaisua johonkin yhteen tiettyyn, esimerkiksi sairauteen tai johonkin muuhun. Tai sitten me haetaan bisnesmaailmassa ratkaisua johonkin tiettyyn yksittäiseen haasteeseen. Niin sen mittaaminen on nimenomaan selkeärajaisempaa, jolloin siinä on vähemmän ikään kuin liikkuvia osia, vähemmän kyseenalaistusta ja paljon niin kuin suorempia reittejä. Ja se tulos usein syntyy paljon nopeammin. Eli me voidaan mitata jonkun lääkkeen vaikutusta ihmiseen jo muutaman päivän aikana ja saada siitä ihan niin kuin selkeitä tuloksia. No, sitten kun tullaan tänne nuorten hyvinvointiin, niin siinä on oikeastaan kaksi isoa haastetta. Toinen on se, että hyvinvointi ei ole ollenkaan niin selkeä muutos kuin esimerkiksi joku lääketieteellinen yksittäinen muutos sun arvoissa, mitä saadaan sitten tuolta niin kuin mitattua, vaan se hyvinvointi on niin kuin paljon kompleksisempi asia, missä on hirveän paljon erilaisia näkökulmia. Ja usein ne saattaa olla tämmöisiä niin sanottuja niin kuin pehmeitäkin komponentteja, eli se, että miltä sinusta tuntuu, onko onnellinen olo, miten vuorovaikutussuhteet kehittyy, miten harrastaminen, millaista roolia se näyttelee sun elämässä, kaikkea tätä, sosiaalisia suhteita. Nämä on sen tyyppisiä asioita, mistä ei jää itse asiassa dataa hirveän paljon, eli meille ei jää jälkeä näistä asioista, jolloin se mittaaminen on huomattavasti vaikeampaa kuin ehkä muilla elämän osa-alueilla. No, sitten se toinen niin kuin haastava pointti on se, että kun me mietitään nuoriin kohdistuvia palveluja, ne muutokset, joista me ollaan kiinnostuneita, niin nehän syntyy kuitenkin aika hitaasti ne lopputulokset, mitä sieltä saadaan. Jos me tänään tehdään joku fiksu asia ton 15-vuotiaan kanssa tossa ja se saa elämälle uuden suunnan, niin voi olla, että se näkyy meillä 27, kun hän on 27-vuotias, niin me nähdään tilastoista, että hänen elämänsä kääntyy oikealle urille. Eli se aikaperspektiivi saattaa näissä nuorten palveluissa olla tosi pitkä verrattuna sitten joihinkin muihin. Esimerkiksi ikäihmisten palveluissa, kun kyse on taas enemmän terveysasioista, niin ne aikaperspektiivit on niin kuin huomattavasti lyhyempiä. Et jonkun kotihoidon mittaaminen on huomattavasti yksinkertaisempaa kuin nuorten ohjauspalvelun mittaaminen, missä määritetään nuorelle elämän suuntaa tulevaisuuteen. Joo, ja toi on niin kuin tärkeä pointti, ja tästä oikeastaan tullaan siihen, että
onko meillä vaihtoehto, että me ei mitattaisi ennaltaehkäisevää toimintaa? Jos me päädytään siihen, että ennaltaehkäisevän toiminnan mittaaminen on liian vaikeaa, niin mä väitän, että lopulta me tullaan päätyä siihen tilanteeseen, että siihen ennaltaehkäisevään toimintaan ei löydy hirveästi varoja. Se valitettavasti vaan näin tulee sitten menemään. Että kyllä meidän täytyy myöntää se, että meidän täytyy jonkin tyyppistä vaikuttavuutta pystyä osoittamaan myös niistä ennaltaehkäisevistä palveluista. Mutta on se selvää, että ennaltaehkäisevien palveluiden mittaaminen on huomattavasti vaikeampaa kuin korjaavien palveluiden mittaaminen, koska se aikaperspektiivi on niin erilainen. Ennaltaehkäisevissä palveluissa niin sen vaikuttavuuden mittaaminen on mahdollista niin, että me määritetään se iso tavoite sinne tulevaisuuteen. Se voi olla vaikka jonkun nuoren osalta se, että he saa perusasteen jälkeen sen tutkinnon. Ja sitten me tiedetään, että vaikka menestys peruskoulussa korreloi tämän varsinaisen vaikuttavuustavoitteen kanssa, niin silloin meidän kannattaa tähdätä nimenomaan siihen mittariin ja keskittää nimenomaan siihen mittariin voimavaroja. Eli jos ja kun ennaltaehkäisevässä toiminnassa ne varsinaiset vaikuttavuustavoitteet on vuosien, jopa vuosikymmenten päässä, niin silloin meidän pitää löytää siitä meidän tämänhetkisestä arjesta joitain mittauspisteitä, jotka parhaalla mahdollisella tavalla korreloisivat sen varsinaisen vaikuttavuustavoitteen kanssa. Tämä edellyttää tietenkin sitä, että me hyödynnetään tutkimusta, me hyödynnetään tilastoja, tehdään aika paljon duunia sen asetelman eteen ennen kuin me lähdetään mittaamaan. Et se on niinku keskeistä ja musta hyvä sanoa, että me aika usein kerätään tosi paljon tietoa nuorten hyvinvoinnista. Mä en ole ihan varma, että ollaanko me aina mietitty loppuun asti sitä, että mihin kaikkeen sitä hyödynnetään sitä tietoa. Me kysytään, me tehdään paljon kyselyitä ja me julkistetaan niitä tuloksia, mutta on kysyttävä, että millä tavalla se meidän operatiivisessa arjessa sitten itse asiassa näkyy. Pystytäänkö me sitä hyödyntämään ihan jokaisen hankkeen suunnittelussa tai kehittämisessä. Ja oikeastaan data on aina vaan kaksi puolta. Se on, dataa kannattaa kerätä tasan kahdesta syystä. Ensinnäkin, että pystytään mittaamaan nykyisten palvelujen vaikuttavuutta ja ennen kaikkea nähdään, että miten sitä palvelua voidaan kehittää. Eli tämä palvelumuotoilu ja sitten vaikuttavuus, niin on ne oikeastaan ne kaksi tasan syytä, miksi sitä tietoa pitäisi kerätä. Tiedolla ei tavallaan tee yhtään mitään, jos ei sitä hyödynnä jompaan kumpaan näihin tavoitteisiin. Kyllä, et me aika usein tupataan ajattelemaan niin kuin julkishallinnossa, jos hieman kärjistä, niin tupataan ajattelemaan, ehkä myös yritysmaailmassa yhtä lailla, niin tupataan ajattelemaan niin, että meillä aikuisilla on tietty virka-aika, tietty aika, milloin me ollaan töissä, ja siinä aikana me sitten tarjotaan niitä palveluja meidän nuorisolle. Ja sitten meidän täytyy kysyä itseltämme, että ollaanko me muotoiltu se palvelu nyt nuorten ehdoilla vai aikuisten ehdoilla, kun sitä on vain 8-4 saatavilla. Ja data voisi ehkä parhaimmillaan paljastaa sen, että kun nuoret vaikka miettii, että minkä tyyppiseen jatkokoulutukseen he menee, niin he tuppaa käyttämään Googlea 8-10 välillä illalla. Eli se aika, jolloin nuoret etsii tietoa, saattaakin olla täysin poikkeava siitä meidän aikuisten maailmasta. Et jos me tarjotaan 8-4 välillä palvelua sille, että löydä opintopolkusi, niin saattaa sitten olla, että jos se kysyntä on vähän laimeita, niin se johtuu siitä, että nuoret ihan omaehtoisesti etsii sitä tietoa ihan eri aikaan. Ja meidän täytyisi olla kiinnostuneita silloin siitä, että mitkä on ne nuorille tyypilliset ajankohdat toimia, etsiä tietoa, käydä keskusteluja ja muotoilla ne palvelut sen mukaan. On niin kuin hullunkurista ajatella, että me voitaisiin pakottaa ne nuoret meidän niin kuin kehyksiä meidän määrittelemiin sääntöihin. Siinä käy niin, että vaikka me kuinka hyviä palveluja mielestämme luomme, niin ei niitä kukaan käytä. Datan pitäisi ohjata sitä tekemistä. Niin, että se on,
se on jälleen kerran niin se että jos me tehdään vaikuttavuusarvio meidän tämmöisestä neuvonnasta ja nähdään, että huono vaikuttavuus, että ei juuri kysyntää eikä se ole hirveästi vaikuttanut mihinkään, niin sitten se toinen pointti, mitä se data kertoo meille, on se, että nyt täällä on aika vähän kysyntää, että saattaisi olla parempi vaikuttavuus, jos me siirrettäisiin tämän palvelun paikkaa johonkin toiseen kohtaan, esimerkiksi sinne ilta-aikaan. Ja sillä tavalla se data on aina sitten niin kuin palvelumuotoilua tai vaikuttavuutta. Joo, just näin. Välillä me tunnutaan ajattelevan niin, että meidän pitäisi tavoittaa nuoria ja nuoret käyttää sovelluksia ja tehdään sovellus. Ja sitten lähdetään tekemään sovellusta sovelluksen takia, ei nuorten takia. Meidän pitäisi kysyä ja miettiä, että mikä olisi se nuoren elämän kannalta vaikuttavaa. Haastatella niitä nuoria ja haastatella niitä. Tutkimus on tärkeää, mutta meidän täytyy myös tehdä sitä haastattelua siinä kohtaa, kun me ollaan hankkimassa jotain. Meidän täytyy tehdä niin kuin asiakaskartoitusta siitä, että mikä aidosti olisi niille nuorille relevanttia. Ja sen pohjalta meidän kannattaisi sit lähteä muotoilemaan sitä varsinaista hankintaa. On se sitten sovellus tai joku muu palvelu. Ja tyypillisesti me ollaan vuosikausia hankittu niin, että me ollaan määritetty, että me ollaan pidetty palavereja meidän hallinnon sisällä ja määritetty aikuisten kesken, että sen sovelluksen pitää olla tämmöinen ja tämmöinen, tehty pitkiä Excel-listoja ja pitkiä Word-dokumentteja ja sitten lähetetty ne jollekin ATK-firmalle ja sitten ne on rakentanut meille järjestelmiä. No, se tulevaisuus, se aika itse asiassa, miten normaaleja sovelluksia tämmöltä kaikilta löytyy sieltä kännyköistä, niin se siinä ajassa sovellukset syntyy vähän toisella tavalla. Me voitaisiin ihan hyvin nuorisotyössäkin ostaa vaikuttavuutta suoritteiden sijaan. Me voitaisiin jättää määrittelemättä pitkiä Word-dokumentteja siitä, että millainen sen sovelluksen pitäisi olla, ja uskoa siihen, että se digitalo, joka sitä lähtee toteuttamaan, niin se kykenee tekemään sitä nuorten lähtökohdista käsin. Ja pelkkää uskonvaraa ei tarvitse jäädä, vaan silloin kun hankitaan vaikuttavuutta, niin se myös tarkoittaa sitä, että me ei makseta sille digitalolle sen sovelluksen tekemisestä, vaan me maksetaan siitä, että se sovellus saa aikaan sen tyyppisiä muutoksia kuin me halutaan. Eli jos nyt ajatellaan vaikka, että me halutaan, että johonkin tietylle opiskelualalle päätyy 100 oppilasta, niin sen sijaan, että me ostetaan sadoilla tuhansilla joku järjestelmä, jonka me toivotaan saavan tämä aikaan, niin maksetaan mieluummin ne 100 000 siitä, että ne 100 oppilasta on aidosti vaikka hakenut sille tietylle opintoalalle. Ja tämä on niin kuin se ehkä se muutos, mitä meillä on tapahtumassa sekä sovelluspuolella että siellä koulutuspuolella. Et ei makseta enää siitä, että on 10 ihmistä luokkahuoneessa ei välitetä niinkään, että mitä sen luokkahuoneen jälkeen tapahtuu, vaan nimenomaan katsotaan, että oppiiko ne vaikka jonkun uuden kielen siellä. Ei makseta sen perusteella, että niin moni kuin on oppinut, niin saa sitten tietyn suuruisen palkkion. Ja tämä on hankkimismielessä tosi erityyppinen asetelma. Se asettaa meidät nuorisotyön niin kuin ammattilaiset vähän toisenlaiseen rooliin. Me ei enää olla se, joka määrittelee, millainen sen palvelun pitäisi olla, vaan me ollaan enemmänkin tämmöinen niin kuin omistajataho, joka on kiinnostunut siitä, että mitä niiden nuorten elämässä tapahtuu. Ei meidän tarvitse aidosti nuorisotyön ammattilaisten tietää, että miten se sovelluksen tekniikka nyt itse asiassa toimii tai mitä teknologiaa siellä käytetään. Sillä ei ole mitään tekemistä nuorisotyön arjen kanssa ja me käytetään siihen ihan liikaa aikaa. Se, mikä olisi fiksumpaa, niin on se, että nuorisotyön ammattilaiset keskittyy siihen, että mitä vaikutuksia me niille nuorille itse asiassa halutaan saada aikaiseksi. Näin on, että epäilemättä sitä vaikuttavuutta nuorten parissa työskentelevät on miettii jo nyt ja ihan varmasti on miettinyt 20 vuotta, 10 vuotta.
tämä tematiikka on sinänsä noussut isompaan rooliin koko ajan. Mutta siinä meillä on vielä se askel otettavana, että se myös aidosti näyttelisi isompaa roolia siinä niissä päätöksissä, mitä me tehdään. Et me päätetään, että me ei tarjota palvelua aikuisten aukioloaikoina tai virka-aikoina, vaan tehdään se aidosti nuorten ehdolla. Ja me uskalletaan hankkia vaikuttavuutta eikä makseta suoritteista. Niin nämä on kuitenkin niin isoja, niin fundamentaalisen isoja muutoksia, että ne ottaa aikansa. Ja siinä on niin kuin ehkä myös varoituksen sana sanottava, että ajattelumallin omaksuminen on iso asia ja tärkeä asia, ja se pitää varmasti meidän kaikkien ottaa haltuun, mutta se ei tarkoita sitä, että me hylätään kaikki vanha ja siirrytään täysin uuteen, vaan fiksumpi tapa on se, että ensi kerralla, kun me hankitaan sovellusta, niin me vähän vähemmän määritellään, että millainen sen pitää olla, ja vähän enemmän panostetaan siihen vaikuttavuuteen. On epärealistista ajatella, että me voidaan suoraan hankkia pelkästään vaikuttavuuteen perustuen. Sen sijaan meidän kannattaa palkita meidän yhteistyökumppaneita siitä, että ne A seuraa sitä vaikuttavuutta ja B pystyy näyttämään edes osittain sitä vaikuttavuutta nuorten arkeen. Ja erityisesti nuorten hyvinvointiin liittyen, niin me ei olla huomenna vielä siinä hetkessä, että me voitaisiin hankkia meidän yhteistyökumppaneilta palveluita pelkkään vaikuttavuuteen perustuen. Et hyvinvoinnin mittaaminen on siinä määrin kompleksista ja aikaa vievää, että se ei tule yhdessä yössä tapahtumaan. Mutta jo huomenna me voitaisiin palkita meidän yhteistyökumppaneita siitä, että ne A on kiinnostuneita vaikuttavuudesta, B jollain tavalla mittaa edes jotain tiettyä osa-aluetta, ja me voitaisiin myös antaa vähän enemmän tilaa sille. Eli niitä käytännön toimenpiteitä niin kuin voidaan tehdä pienin askelin. Me ei tarvita vallankumousta, me tarvitaan niin kuin järkevä polku eteenpäin. Joo, siis kun me mietitään Suomen tulevaisuutta ja mietitään vaikka huoltosuhdetta ja senkin kautta sitä, että kuinka paljon varoja meillä vaikka tulevaisuudessa nuorisotyöhön on, niin voi olla käytännön realiteetti, että monissa kunnissa nuorisotyöhön jäävät euromäärät niin on pikemminkin niin kuin laskusuunnassa kuin noususuunnassa. Tämä on niin kuin valitettava niin kuin fakta, jota karkuun ei oikeastaan pääse. Ja silloin meidän täytyy miettiä, että jos me ei ja kun me ei haluta huonontaa palvelujen laatua, niin meidän pitää parantaa niiden palvelujen tuottavuutta. Ja sitten meidän täytyy miettiä, että miten se olisi tehtävissä inhimillisesti ja fiksusti niin, että nuoret myös saisi parempaa palvelua. Ja silloin me voidaan ottaa tämä niinku teknologia hyötykäyttöön. Eli sen sijaan, mä en ole erityisen innostunut tästä tekoälyhöpinästä, jossa ehkä puhutaan isoilla maalailevilla termeillä tulevaisuudesta, joka ei ole ihan vielä täällä, vaan enemmän mä oon kiinnostunut siitä, että miten me hyödynnetään jo sitä käytännön koneoppimista ja käytännön algoritmeja, joita me voidaan jo nyt tehdä. Mä itse kehitin tässä taannoin niin tämmöisen hankintabotin, joka sit vastaa niihin yksinkertaisimpiin kysymyksiin, mitä hankintoihin liittyy. Ei ne välttämättä ole edes niin kuin erityisen yksinkertaisia niin kuin juridisesti, mutta ne oli kohtuullisen helppo ohjelmoida sille botille. Ja nyt meillä on käytännössä meidän organisaatiossa uusi työntekijä, hänen nimensä on Hank, ja Hank vastaa siihen, että pitääkö kilpailuttaa ja miten vaikuttavuutta hankitaan ja mikä on innovatiivinen hankinta. Me ollaan koulutettu Hank vastaamaan siihen, ja kun meiltä kysytään, niin mä voin ekaksi antaa meidän botin palvella asiakasta, ja sen jälkeen, kun tulee niitä kysymyksiä, mihin tarvitaan aidosti ihmisaivoja, mihin tarvitaan empatiakykyä ja mihin tarvitaan sosiaalisten suhteiden tulkintaa ja kaikkea sellaista, mitä meidän botti ei ilmiselvästi osaa, niin siinä kohtaa me asiantuntijat astutaan kentälle. Eli voisi ajatella, että nuorisotyössäkin niin
on paljon sen tyyppisiä rutiinitehtäviä, jotka toistuu useasti ja meillä menee merkittävä aika meidän fiksuilta ammattilaisilta siihen, että he toistaa ehkä hieman tylsiä rutiininomaisia tehtäviä, jotka ei ihan hirveästi stimuloi ainakaan ajattelemaan sitä vaikuttavuutta, vaan pikemminkin vähän latistaa ja tekee työpäivistä harmaita. Niin tämän tyyppisiin tilanteisiin, niin miksi ihmeessä me ei hyödynnettäisi teknologiaa ja laitettaisi jotain nuorisotyön bottia vastailemaan niihin yksinkertaisimpiin kysymyksiin siitä, että miten sitä, vaikka siihen, että miten sitä nuorten hyvinvointia, mistä eri näkökulmista sitä voisi tarkastella ja miten sitä ehkä vois jopa mitata. Ei. Ja mun ajatus on itse asiassa myöskin se, että mä pidän sitä keskustelua, että robotit tulee ja vie työpaikat, niin pidän sitä aika pähkähulluna. Ja itse asiassa, jos me katsotaan niin kun historiaa ja katsotaan riittävän pitkälle historiaan, niin me nähdään, että meillä on ollut monia merkittäviä teollisia vallankumouksia ja vähän pienempiä niin kuin spurtteja tuottavuudessa, mutta ei se tuottavuuden kasvu ole ikinä lopettanut ihmistyön tarvetta, vaan pikemminkin antaa meille tilaa tehdä fiksumpia asioita. Mä melkein väitän, että mitä enemmän robotteja nuorisotyön alalla olisi, niin sitä enemmän siellä on myös nuorisotyöntekijöitä tulevaisuudessa. Et mitä fiksummin me pystytään tekemään asioita, niin sitä enemmän se imee itsensä lisää töitä. Ja jos me ajatellaan vaikka lääkärin ammattia, niin on ilmiselvää, että kun me mennään sinne vastaanotolle, niin sille lääkärillä menee vähän liian kauan sen tietokoneen näpyttelyyn ja liian vähän aikaa siihen meidän henkilökohtaisen tilanteen arvioimiseen. Niin jos me oltaisiin semmoisessa maailmassa, missä se botti hoitaisi sen paperityön ja lääkäri voisi keskittyä lääkärin työhön, niin mä en millään usko, että se vähentää työn määrää, vaan pikemminkin voi lisätä sitä. Ja siinä mielessä niin botit ei kyllä korvaa ketään, ne pikemminkin niin kuin antaa meille tilaa tehdä fiksumpia asioita. Että, on sen tyyppinen kommunikaatio, johon ei botit ja teknologia pysty vielä moniin kymmeniin tai satoihin, jos ikinä vuosiin, että mikä on nuorisotyön ytimessä, mikä on hyvinvoinnin ytimessä, niin sitä ei mikään teknologia tule korvaamaan, mutta kuten sanottua, niin se teknologia voi vapauttaa meitä rutiinitehtävistä ja musta se on aina niin kuin ainakin työhyvinvoinnin näkökulmasta aika niin kuin iloinen asia.